Varhaiskasvatuksessa parasta on monipuolisuus ja mielenkiintoisuus. Teemme vaikuttavaa ja tärkeää työtä lasten kanssa. Lapsilta saamme työstä myös välitöntä ja suoraa palautetta. Toimimme moniammatillisissa tiimeissä ja pystymme tukemaan toisiamme. Työssä tarvitaan joustavuutta, sitoutumista, hyviä vuorovaikutustaitoja ja innostusta oppimiseen. Laaja-alainen osaaminen ja taito heittäytyä yhteisiin kokemuksiin lasten kanssa tuo yhteenkuuluvuuden tunnetta. Salossa työtämme arvostetaan ja kannustetaan jatkuvaan opiskeluun. Tämä huomioidaan palkkauksessamme, henkilökohtaisten lisien ja koulutusvapaiden muodossa. Vuosittainen liikuntaetu ja vaateraha tukevat hyvinvointia. Opettajien suunnittelu, arviointi ja kehittämisaika huomioidaan työaikasuunnittelussa. Me tykätään olla täällä. Tule sinäkin mukaan luomaan Salon varhaiskasvatuksen tulevaisuutta ja viihtymään työssäsi.